Moikka! Tää on uusi nettishow Freak TV. Mä oon Pyry. Kuka sä oletko? Ai niin joo. Joo, mä oon Noa ja luultavasti sun tietävä, kun me tehdään tätä showt kumminkin yhdessä. Joo, älä keuhkoo. Tässä jaksossa tehdään koe, kerrotaan faktoja ja vitse ja sekoillaan tietty ulkona. Okei, mennäänkö tekemään se koe? Noniin. Joo, eli nyt me ollaan tekemässä tätä koetta. Ja mä ekaksi kerron, mitä mä tässä teen tässä kokeessa. Eli mulla on tässä lämmintä vettä ja mulla on tässä leivijauhetta. Mä aion kaataa tätä leivijauhetta jonkin verran tänne lämpimään veteen. Ja mä oletan, että se alkaa vähän kuohuamaan. Okei, katsotaan mitä käy. Joo, katsotaan mitä tapahtuu. Ihan vähän. Ei tarvitse paljon laittaa sitä sinne. Näettekö? Se rupeaa kuplimaan. Wow. Jos tätä esimerkiksi käyttää vaikka täyttää mun semmosen kindermunan muoviosan toisen puolen leivijauheen ja toisen puolen vedellä tai etikalla. Se lähtee kirjaimellisesti ne poksahtaa toisesta auki ja sitten siitä tulee semmonen pieni räjähdys. Joo, laitetaan vähän lisää vielä. Tää alkaa muuten vähän savuuttaa sillä hauskasti. Wow, lähti vähän enemmän. Siinä näette. Wow, tuli vähän enemmän. Ja tää on herkullinen juoma. Ja nyt faktoja. Okei, eli siis Palmia, mä nyt kerron siitä vähän. Palmia on Euroopan ainut kouluruoantuontifirma, joka tilaa ne ruuat ulkomailta, kuten Intiasta ja Saksastakin se. Ja me ollaan mun kavereiden kanssa löydetty kouluruoasta, joka jo meidän kanssa on Palmia. Me ollaan löydetty kaikkea hyönteisiä, matoja, toukia ja tällaista, että ei oo hyvä juttu. Ja muistakaa, älkää syökö Palmia ruokaa. Elikkä lisää faktoja tulossa. Ja nimittäin Harry Potterista. Eli alan lukemaan Harry Potter. Mitä nyt? Siis et sä voi suotanut vähän saamista. Siis sinä. Mitä? Alat sä mulla? Mitä? Mitä? Mompittaa tuollaisen. Momppimaan sitä. Okei. Hei, mitä sä teet? Pelaan. Eikö sä olisi? Hei, me tehdään showta. Siis, mitä sitten? Alat sä mulla? No, alat sä mulla? No, hei, chillaa! Hei. Noniin, hei, come on, herää nyt. Herää. Ei hän oo vakavasti kuollut. Siis ei se oo kuollut, mutta... Ei, mitä ihmettä? Se herää kuolleesta. Hei, sä et voi tehdä tätä. Ei! Onpa muuten hirveä jano. Etkö sä juonut sitä? Kun nyt koko ajan. Siis, toi on happoa. Happoa! Ei helvetti!
niin, okei. Olisiko lainaa eikä? Olisiko lainaa euro? Mitä helppoa? Hei! Mikä se kuva? Hei, minä olen Takario. Olen ninja. Tapaan joka päivä pahimpia vihollisia. Mutta ei voi antaa heidän voittaa minua. Siitä on joka puolella! Siitä on joka puolella! Tämä on luontoseikkailija Pyry. Tässä kuvataan vaarallista roskista, joka ei ole oikeasti roskis, vaan se on hirveän villipeto. Ja se voisi nielaista ihmisen suuhunsa 10 sekunnissa. Katsokaa vaikka. Tuonne luukkuun mahtuu vaikka mikä eläin. Menemme katsomaan läheltä. Toivottavasti hän ei näe. Peräaukko on tuossa. Hän pitää hirveää löyhkää yllä. Hän suuttuu äkkiä pakoon! Ja tässä oli tämänkertainen Freak TV. Ensi jakso on nimeltä Scary House, se on nimittäin erikoispitkä. Ja se ei ole sit suunnattu ihan pikkusille. Elikkä ikäraja on tietenkin 18. Lopetamme siis tähän. Moikka! Kirpeen makusta.